suomalaisuutta on juhlistettu muistamalla sotien katkeria menetyksiä. Sota jätti haavoittuneen sukupolven, joka parhaimman mukaan on pyrkinyt parantumaan ja olemaan avaamatta kipeitä haavoja. Noin 65 vuotta sodan päättymisen jälkeen on aika eläköidä tämä itsenäisyyden tietynlainen ihanne. Eläköön ja levätköön rauhassa, sillä itsenäisyys on elävien juhla. Itsenäisyys on meille itseisarvo, joka pölyttyy koskemattomuudessaan. Koskemattomuudessa siksi, että pelkäämme kohdata tämän hetken itsenäisyyden haasteita palvomalla elitistisiä, historiallisia ja useimmista meistä kaukaisia itsenäisyyden arvoja. Valtion itsenäisyys on itsestäänselvyys, mutta yksilön itsenäisyys valtiossa ei. Kaikki me kaipaamme kotia, eheää identiteettiä, paikkaa ja ihmisiä, joihin samaistua. Eikä kukaan voi olettaa, että rakastaisimme jotain paikkaa, tätä maata, ilman että tekisimme sen omilla ehdoillamme, itseämme ja toisiamme kunnioittaen. Itsenäisyys, suomalainen kansallistunne ja eheä kotimaahan pohjautuva identiteetti ovat alennustilassa. Suomalaisuutta on häpeilty ja alettu myös arvostaa. On jääkiekon MM-kisat, Euroviisut, Pisan testit ja tänä iltana taas linnanjuhlien puvut, jotka toimivat kansallistunteen nostattajina. Ja toisaalla kansallistunnetta nostatetaan myös aggressiivisesti, alistamalla kaikkea vierasta. Tämä tapahtuu siksi, että suomalaisuuden ihanteen ovat omineet ne, jotka vastustavat muutosta ja pelkäävät erilaisuutta. Heidän suomalaisuutensa ei kuitenkaan ole sen oikeutetumpaa kuin kenenkään muun. Oman kotimaan rakastaminen ei ole rasistien ja foobikkojen yksinoikeus. Se on meidän kaikkien oikeus ja yhteisen onnemme edellytys. 91 vuotta vanhan P.S. Svinhufvudin senaatin itsenäisyysjulistuksen alussa on teksti: Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtäväänsä muuten kuin täysin vapaana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Svinhufvud lausui ääneen sen, mikä tulisi toteutua jokaisen kohdalla. Kansamme voi olla itsenäinen vasta, kun jokaisen kansan jäsenen itsenäisyys on julistettu ja muiden taholta hyväksytty. Nykyaikainen kansallinen itsenäisyys ei paaluta valtion rajoja, vaan lähtee kansasta alhaalta ylöspäin. Se on erilaisten ihmisten yhteinen tahto elää yhdessä. Kansakuntamme on muuttunut. Suomessa ei enää ole yhtenäiskulttuuria, ei edes valta- ja vastakulttuuria, vaan monikulttuurinen ympäristö,
joka toisin kuin usein ajatellaan, lähtee ennen kaikkea Suomesta sisältä käsin. Suomalaisuus ja yhteinen itsenäisyytemme on liian kallisarvoinen asia, jotta se voitaisiin jättää vihasta ja ymmärtämättömyydestä kärsivien ihmisten käsiin. Sillä viha on tie, joka tuottaa eriarvoisuutta ja epäonnea kaikille. Ongelmat eivät ratkea kieltämällä niitä, joten rohkaisen kaikkia olemaan itsenäisiä olemalla avoimia, ylpeitä omasta taustastaan, hyväksymään muut rinnalleen ja yhdessä muodostamaan itsenäisen Suomen kansan, joka seisoo vahvana ja ennen kaikkea suvaitsevaisena. Itsenäisyys on elävien juhla. Ja siksi tänään juhlapäivänä itsenäisyytemme merkittävin ikoni Mannerheim saa siiven. Katsotaan miten käy.